Tervehdys, se olisi Jusu täällä taas. Eli tosiaan tervetuloa takaisin teidän numero 1 ES-uutisien mestaan paikkaan. Täältä saa kaikki ES-uutiset. Nyt meillä on äärimmäisen jännittäviä uutisia, sillä useampi K-kauppias on TikTokissa sanonut, että vanha ES-resepti olisi tulossa takaisin. No nyt tuli kova uutinen. Kuluttajille tuttu Euroshopper energiajuoma palautetaan markkinoille lokakuun aikana. Suosikkireseptin paluu. ES-myynti kyllä romahti aika isosti, kun sitä reseptiä muutettiin, niin jännä nähdä, että palautuuko ne myynnit yhtä isoiksi kuin ne on aikaisemmin ollut. Valitettavasti tota uutista ei löydy niin kuin Googlesta hakemalla. Toi saattaa olla semmoinen sivu, mihin K-kauppiaat saa niin kuin K-kaupan uutiset silleen akuutisti ja nopeesti. Mutta tää saattaa myös olla kusetus. Mä en kyllä oikein usko, että K-kauppiaat tolleen niin kuin trollais näin järkyttävästi. Mutta älkää vaan niin kuin ottako tätä juttua ihan niin kuin 1000% faktana ennen kuin siitä kirjoitetaan jotain niin kuin oikeita uutisartikkeleja. Mutta mä oon aika varma, että tää on totta. Tämä siis tarkoittaa, että se, että meikäläinen ainakaan ei ole ostanut ES:ää, ja tuosta videosta päätellen hyvin monet muutkaan ihmiset ei ole ostanut ES:ää, on oikeasti toiminut. Että muistakaa ihmiset, että te pystytte äänestämään teidän lompakolla. Mutta ei mulla oikeastaan muuta kuin, että tänään on suuri juhlapäivä. Vanha ES on todennäköisesti tulossa takaisin. Kyllä napsuu. Sitten tosiaan Wuffeli Puffelin kanssa tulossa yhteisvideo. Mä yritän saada sen tuupattua ulos vielä tän viikon aikana. Tilaa jos tilatututtaa, tykkää jos tykätytyttää ja me tavataan seuraavassa videossa.